Hyvää huomenta ja tervetuloa seuraamaan jälleen kerran Rahoitus ja kasvu liveä. Minä olen Finnveran pääekonomisti Mauri Kotamäki. Vihreän siirtymän investoinnit on ollut valopilkahdussa ja vaikka epävarmuus ja taantuman pelko ja tällainen yleinen vaikea tilanne on hidastanut investointien kehitystä ja myös talouskasvua tässä viimeisen vuoden aikana. Viimeaikaiset uutiset kuitenkin vihjaa, että vihreä siirtymä on hieman hidastumaan päin tällä hetkellä. Me odotettiin Suomesta vihreän kasvun edelläkävijää, mutta ovatko yritykset tällä hetkellä liian varovaisia? Meneekö tämä etulyöntiasema tässä nyt ohi? Olisiko niin, että energian murros ja tämä kestävä siirtymä tapahtuukin enemmän sieltä ruohonjuuritasolta vai eikä niinkään ehkä suurten, sanotaan, valtion ohjaamana tai muuten tällä tavalla? Nämä on kysymyksiä, ja nämä on avoimia kysymyksiä tällä hetkellä, ja näistä asioista keskustellaan tänään. Tervetuloa TESin toimitusjohtaja Pia Santavirta. Ja elinkeinoelämän keskusliiton johtaja Sami Pakarinen. Ja Meruspowerin toimitusjohtaja Kari Tuomala. Kiitos. Aloitetaan tällaisella niin kuin kierroksella. Millaisia ajatuksia nämä alussa tässä mun äsken esittämät väittämät herättää? Onko vihreä siirtymä vastatuulessa tällä hetkellä? Sami. No joo, siis kyllähän tämä tilanne on tietenkin muuttunut jonkun verran, kun tämä korkotaso on noussut. Eli varmaan totta kai niin kun harkitaan enemmän näitä investointipäätöksiä. Mutta se, että nyt ihan aidosti vastatuulessa, niin ei missään nimessä niin kun pidemmällä aikavälillä. Et me tiedetään, että niin kun pitää tähän vihreiseen siirtymään vastata. Ja kyllä mä näen tietyllä tavalla vähän samanlaista ehkä kuin silloin Venäjän toisen hyökkäys Ukrainaan tuli silloin 22 keväällä. Me aika nopeasti ruvettiin Suomessa puhumaan, että hetkinen, meillä maariski kasvaa ja mihinkään näy nyt, että eihän tänne kukaan investoi. Ja on totta, että yhtälömpi on hankalampi, mutta ei meidän pitäisi tätä nyt itse ruveta puhumaan, että ei, ehkä tässä nyt on tätä epävarmuutta, vaan nimenomaan ymmärtää markkinoida nyt Suomea kohteena, jossa on todella hyvät itse asiassa nämä olosuhteet saada näitä investointeja, mutta nyt pitää vaan tehdä hartiavoimin töitä, jotta ne saadaan ne investointisuunnitelmat, joita on paljon putkessa, niin kotiutettu. Just näin. Pia. Pääomasijoittajien näkökulmasta, mitä nyt sitten TESikin edustaa, ja kun seurataan tiukasti tätä koko pääomastusalan kehitystä, niin kyllä pääomasijoittajille nimenomaan tämä puhdas siirtymä ja vastuullisuusajatukset on niin kuin erittäin keskiössä. Että oikeastaan voisi sanoa, että koko pääomastusalalla niin kaikilla on jo selkeästi niin kuin osana sitä konkreettista liiketoimintaa, kaikki nämä vastuullisuusnäkökulmat ihan olennaisena osana, ja sama sitten heijastuu oikeastaan myös startup- ja kasvuyhtiökenttä tosi laajasti, että meidänkin TESin tämmöisen PK-tutkimuksen mukaan niin 46% jo kaikista näistä kasvuyrityksistä asettaa tämmöisiä niin kuin ilmastotavoitteita omassa strategiassaan, että siellä se ruohonjuuritasolla, mihin viittasit, niin se tuntuu olevan aika hyvällä asennolla tämä niin kuin tilanne, mutta että sitten kun katsotaan tietysti tätä rahoitusympäristöä, niin mainitsit korot jo, mutta kyllä nyt tässäkin tänään aivan tuoreita tilastoja tullut tuolta pääomasijoittajat ry:ltä, niin nähdään myös, että rahoituksen saatavuus on nyt alentunut ja merkittävästikin tippunut, ja erityisesti kansainväliset sijoittajat on nyt pikkasen lähtenyt pois tältä Suomen markkinoilta, jolloin ollaankin pitkälti kotimaisen rahoituksen varassa. Et ehkä tämmöisiä alku niin havaintoja tähän keskusteluun. Kari. Mä näkisin sitä sillä tavalla oikeastaan, että tässä on ollut aika niin kuin vahva myötätuuli päällä jo aika pitkään. Ja itsekin ajattelin, että tämä vihreä siirtymä on immuuni niin kuin kaikille talouden ja ympäristöhäiriötekijöille, mitä tähän niin kuin liiketoimintaympäristössä on. Mutta kyllä siinä niin kuin tällaista selkeää, ei nyt mitään vastatuulta ole, mutta toi ehkä vähän tyvenempää tällä hetkellä. Ja hankkeita on niin kuin paljon liikkeessä, mutta ehkä juuri nämä kaikki epävarmuustekijät sitten laittaa investointien valmistelijoita ja muita, niin katson niitä Excel-taulukkoja vielä toiseen kertaan ja
selkeästi niin kun aktiviteettia on paljon, mutta päätökset tuntuu hiukan venyvän. Mutta kaiken kaikkiaan niin sama näkemys kuin Samilla, että tämä niin kun trendi on niin vahva, että kyllä se niin kun vie eteenpäin. Just näin. Eli pieni suhdannekuoppa, mutta vihreä siirtymä niin iso megatrendi, ettei sitä hevin niin kuin kaadeta. Pia Santavirta, sä oot valtion pääomasijoitusyhtiön TESin toimitusjohtaja. Kertoisitko sä lyhyesti, mikä TESi on ja millainen rooli vihreillä sijoituksilla teidän salkussa on? Joo. No TESi on tosiaan valtion 100-prosenttisesti omistama pääomasijoitusyhtiö. Ja kun olemme pääomasijoitusyhtiö, niin me tehdään sijoituksia täysin markkinaehtoisesti, eli samoilla ehdoilla kuin yksityiset sijoittajat. Ja meillä on 2,5 miljardia hallinnoitavat pääomat tällä hetkellä, ja siitä noin 60% menee näihin rahastosijoituksiin, eli juuri venture capital-rahastoihin, jotka sijoittaa näihin uusiin startuppeihin, tai sitten growth-rahastoihin, jotka sitten katsoo enemmän vähemmistöomistajastrategialla tämmöisiä kasvuyrityksiä, jotka sitten haluaa kasvaa esimerkiksi Suomen maajohtajaksi tai sitten pohjoismaiseksi maajohtajaksi. Mutta tämä rahastosijoitukset on tärkeä osa-alue, koska sillä rahoitetaan nimenomaan näitä uusia startup- ja kasvuyhtiöitä ja pidetään huoli siitä, että meillä on niitä kotimaisia sijoittajia, jotka pystyy rahoittamaan näitä suomalaisia unelmia, mitä halutaan sitten lähteä siellä yritysten puolella rakentamaan. Ja sitten sen lisäksi me tehdään myös suoria sijoituksia. Meillä on 130 yhtiötä suorassa omistuksessa ja näiden rahastojen kautta 450. Ja siinä niin kun ideana taas on se, että juuri niissä tilanteissa, kun yksityiset sijoittajat tarvitsee tueksi valtiota, se voi olla nyt esimerkiksi juuri tällä hetkellä se näkymä näyttäisi olevan se, että startupilla se myöhempi kasvu siinä kohtaa, kun haluttaisiin lähteä kansainväliseen kasvuun, niin nyt kun meillä ei olekaan niitä kansainvälisiä sijoittajia täällä samalla tavalla kuin aikaisemmin, niin voi olla, että silloin meille tulee puhelinsoittoja enemmän, että voisiko TESi lähteä mukaan siihen yksityissijoittajien kanssa sitten sijoittamaan näihin suomalaisiin yrityksiin. Mutta se lähtökohta on, että se on aina markkinaehtoista samalla ehdoilla kuin yksityiset sijoittajat ja aina vähemmistösijoittajana. Mutta siinä nimenomaan tavoitellaan sitä jotain hyvää Suomelle, joka tarkoittaa silloin työpaikkoja, lisää verotuloja, lisää kansainvälistä kasvua ja vientiä. Että tämä on niinku se peruslähtökohta. Ja miten meillä sitten puhdas siirtymä näkyy, niin me ensinnäkin haluttaisiin nähdä, että Suomessa olisi enemmän rahastoja, jotka keskittyy nimenomaan tähän puhtaaseen siirtymään. Niitä ei kovin montaa vielä Suomessa ole, mutta siitä varmasti on hyvä jutella tänään vielä vähän lisää, että mitä siellä pitäisi tehdä, mutta meillä on muutamia rahastoja tullut, mikä on positiivinen asia. Ja sitten taas, jos me katsotaan tätä niin kuin suora sijoituspuolta, niin kyllä siellä sitten 67% tällä hetkellä on niin kuin puhtaan siirtymän teeman alle kuuluvia sijoituksia. Että kyllä se aika voimakkaasti täällä meidän toiminnassa jo näkyy. TESin tehtävä on myös kehittää pääomamarkkinoita, eikö vaan? Mitäs se tarkoittaa? No se on itse asiassa juuri tätä, että saadaan niitä yksityisiä sijoittajia lisää. Että jos me ajatellaan nyt tätä puhdasta siirtymää, niin meillä on oikeastaan venture capital -rahastoja, jotka on usein ollut generalisteja, että he katsovat vähän kaikkia erilaisia toimialoja. No viime vuosina Suomeen on syntynyt kyllä aika paljon tämmöisiä teemakohtaisia rahastoja. Ne on ollut sitten deep techiin keskittyvää rahastoa, esimerkiksi Voima Ventures tai food techiin keskittyvää ruokateknologia-alan yrityksiä ja näin poispäin. Mutta sitten puhtaan siirtymän rahastot meiltä vielä on puuttunut. Meillä on kyllä tullut Green Code VC tässä uusimpana, joka nimenomaan keskittyy tähän puhtaaseen siirtymään, mutta kyllä meillä mahtuisi paljon enemmänkin sen sektorin osaajia. Se on niin kuin se, mitä me halutaan kehittää ja tuoda sitä yksityistä pääomaa lisää markkinoille. Meidän tehtävä tehdä itsestämme täysin tarpeettomia. Se on niin kuin sitä, mitä tarkoitetaan pääomastusmarkkinan kehittämisellä. Millainen tuotto-odotus vihreillä investoinneilla on? No me, kuten sanottu, niin me sijoitetaan aivan samoin ehdoin kuin yksityiset sijoittajat. Eli kyllä me tähdätään ihan samoihin tuotto-odotuksiin kuin sitten kaikki venture capital niin kuin pääomasijoittajat. Ja se on oikeastaan se koko ideakin tässä meidän toiminnassa, että meidän sijoitusten täytyy myös tuottaa, koska meidän pitää olla myös omarahoitteisia. Eli me emme niin kuin ole sillä tavalla budjettirahoitteisia, että meille tulisi joka vuosi valtion budjetista lisää rahoitusta, vaan nimenomaan meidän oma sijoitustoiminta niin katetaan näillä tuotoilla sitten, mitä sijoituksilla tehdään. Ja sitä kautta sitten tämä niin kuin asettaa sen tuottotavoitetasokin.
Joo. Välillä kuulee medias vaikka tai jossain muuallakin, että vihreällä hankkeella olisi parempi tuotto kuin ei-vihreällä hankkeella, niin miten sä kommentoisit tätä? No se jää nähtäväksi, koska tosiaan näitä vihreitä sijoituksia niin ei ole niin paljon ollut vielä sit kuitenkaan, että jotka olisi päässyt ihan loppuun asti siinä elinkaaressa, että tuottoja vielä odotetaan kotiutettavaksi, mutta niin kyllähän se näin on, että näin niin kuin yleisellä tasolla ajatellaan, että semmoiset yhtiöt, jotka ylipäätänsä ajattelee vastuullisuutta ja E, S ja G, eli ympäristöä ja sitä niin kuin hallinnointityyliä ja sosiaaliseen vastuuseen liittyviä asioita, niin semmoiset yritykset yleensä kyllä hoitaa myös riskinhallintaansa paremmin. Se on yleensä johdettu paremmin yhtiö, ne pystyy myös houkuttelemaan parempia osaajia sinne työpaikalle, jolloin tämä yhdistelmänä yleensä tuottaa parempaa lopputulosta. Ja sen takia voidaan myös ajatella, että sijoittajat, kuten sanoinkin heti alussa, niin pääomasijoittajilla nämä vastuullisuusasiat on aivan koressa. Ja juuri sen vuoksi, että näin kyllä todennäköisesti myös tehdään parempia sijoituksia. Joo. No, Kari Tuomala, sä johdat ylöjärveläistä Merus Poweria. Mikä on Merus Power? No, me ollaan oikeastaan juuri tällainen yhtiö, mitä Pia tuossa kuvasi. Eli me ollaan kasvuyhtiö. Me ollaan asemoitu itsemme tähän vihreiseen siirtymään ehkä hieman onnekkaasti, mutta myöskin kovalla työllä tänä 15 vuoden aikana. Ja yhtiö on tosiaan, me tehdään ratkaisuja, jotka mahdollistaa uusiutuvan energian lisäämisen sähköverkossa, eli verkon stabiilisuutta ja sähkövarastoilla tasapainotetaan kulutusta ja tuotantoa. Ja sitten meillä on oikeastaan tässä ikään kuin myös tämä hyvän toinen puoli, eli me tehdään ratkaisuja teollisuudelle, vaativille kiinteistöille, yhteiskuntaan yleensä sellaisista energiatehokkuutta parantavista teknisistä ratkaisuista. Me parannetaan sähkön laatua, joka sit sinällään sitten lisää energiatehokkuutta, eli sähkövarastoja uusiutuvaan energiaan ja sitten tällaisia harmonisten yliaaltojen suodattimia ja kompensointilaitteistoja, jotka parantaa sitten teollisuuden energiatehokkuutta. Että on se, niin kuin se meidän aika kapea, mutta sinällään niin kuin iso markkina siellä takana. Eli tällä tavalla ollaan niin kuin tämän vihreän siirtymän osana ja mukana. Ja te olette myös pörssiyhtiö. Eikö vaan? Joo, me ollaan pörssiyhtiö, toki tuore sellainen, eli muutama sana firmasta niin kuin taustana, niin me käynnistettiin 2009 toiminta ja nyt me itse asiassa muutettiin Ylöjärvelle Nokian vanhan kumisaapastehtaan kellarista Ylöjärvelle ihan uusiin tiloihin nyt ja meillä on yhteensä 90 henkeä nyt töissä ja 5000 tehdas siinä Ylöjärvellä ja sitten Helsingissä on meidän sähkömarkkina-analyytikkotiimi ja myyntiä ja sitten kolme tytäryhtiö maailmalla. Että tämä on, niin kuin, on kasvuyhtiö ja ollaan edelleen kasvuyhtiö ja pörssiin lähdettiin hakemaan sitten lisää pääomaa tähän vihreiseen siirtymään, niin kuin, että päästään siihen kunnolla sisään, että se ei ole tyhjätaskujen touhua, niin tarvitaan niin kuin kunnon pääomitus, että voidaan kasvaa. Joo. Millaiset kasvuodotukset teillä on tällä hetkellä, sekä Suomessa että maailmalla? No kyllä me ollaan ihan julkisesti asetettu tavoite, että me oltaisiin vuonna 2026 80 miljoonaa. Meidän viime vuoden tilinpäätös oli 16 miljoonaa ja nyt ensimmäinen vuosipuolisko oli 13,4 miljoonaa ja tätä tämä loppuvuosi nyt sitten menee, meidän ohjeistus on, että me kasvataan voimakkaasti, että toistaiseksi so far so good, mutta markkinatilannehan nyt tässä on tänään aiheena, niin siitä varmaan keskustellaan sitten niin kuin tarkemminkin, että miltä se näyttää Suomessa ja maailmalla. Joo, just näin. No, kysytään vielä näin, että millä markkinalla tällä hetkellä tapahtuu eniten teillä? Tässä vihreässä siirtymässä, niin jos puhutaan tästä meidän ydinosaamisesta sähkövarastojen osalta, niin itse asiassa Suomi ja Pohjoismaat on erittäin aktiivinen markkina, ehkä Ruotsi vielä Suomeakin aktiivisempi
Englannissa Englanti on ollut niin kuin vetojuhtana niin kuin uusien toimintamallien osalta uusiutuvan energian integroinnissa. Eli Eurooppa on ollut vahva. Pohjois-Amerikassa tapahtuu paljon. Me ei olla itse siellä näillä sähkövarastoilla mukana. Ja globaalisti, jos ajatellaan, niin meillä on terästeollisuuden energiatehokkuushankkeet on meillä niin kuin ollut historiallisesti tosi tärkeitä, ja tämä sähkön laatu, niin siellä selkeästi on ollut hidastumista nyt investoinneissa ja investointipäätöksissä, mutta me ollaan niin kuin verrattain pieni toimija sitten kuitenkin, niin siellä on silti mahdollisuus niin kuin mennä eteenpäin. Sami Pakarinen, Elinkeinoelämän keskusliiton johtaja. Te olette pitänyt vahvastikin esillä vihreiden investointien tärkeyttä ja merkitystä. Ja jos taloudellinen tilanne jarruttaa niitä investointeja tällä hetkellä, niin millainen vaikutus silloin paitsi taloudelle, niin ilmastolle? No joo, me on todellakin pidetty yllä tämmöistä vihreän siirtymän dataikkunaa, ja sinne on tietysti kerätty niitä suunnitelmia, joita nyt niin kuin Suomeen kohdistuvista investoinneista on, ja tällä hetkellä tietysti aikajana on pitkä ja hankkeita on paljon, sillä on yli 200 miljardia tällä hetkellä niin kuin putkessa olevaa tavaraa. Mikä siitä sitten realisoituu ja missä aikataulussa, niin se nyt on tietenkin niin kuin oma kysymyksensä, ja varsinkin tämä lyhyen aikavälin niin kuin tilanne huomioon ottaen. Et siellä on nyt tällä hetkellä jo toteutuksessa tai investointipäätöksen niin kuin tehneitä niin noin 8 miljardin edestä. Ja tietenkin voisi sanoa, että siitä koko 200 miljardista niin valtaosa kohdistuu tähän niin kuin energian tuotantoon. Noin 15% on siihen energian käyttöön ja loput on sitten tähän infraan liittyviä. Mutta miten tämä tavallaan suhdannetilanne vaikuttaa ja miten se näkyy, niin kuin tuossa alussa tuli puhetta, niin kyllä tässä varmasti niin kuin ensi vuoden osalta niin näitä niin kuin arvioita siitä, että miten näitä investointeja lähtee, niin vähän reivataan varmaan alaspäin. Ja pitää muistaa, että meillä oli viime vuosi aika vauhdikas, meillä on tämä vuosi varmaan nyt niin kuin toiseksi vauhdikkain, nimenomaan tämän niin kuin tuulivoiman osalta, jota tietysti nyt niin kuin meidänkin investointiikkunassa näkyy todella paljon. Ja tässä suhteessa me uskon, että meillä niin kuin investointien näkymä on vähän pehmeämpi ensi vuonna, kun me arvellaan, mutta sitten pitää tietysti kansantalouden ja niin kuin PKT-näkökulmasta muistaa, että rakentaminen on aika isossa osassa. Me tiedetään, että asuntorakentaminen tulee voimakkaasti alaspäin. On varmaan vähän heikompi, mutta sitten pitää muistaa se, että ei meillä ole toisaalta Suomen taloudessa ollut tällaista tilannetta tietyllä tavalla ehkä aiemmin, että me kuitenkin nähdään, että meillä on se kasvu niin kuin tulossa näiden investointien muodossa. Ja se on tavallaan tähän tilanteeseen, kun tämä sanotaan seuraavat vähintään puoli vuotta tulee olemaan aika hankalaa aikaa, tämä talvi varsinkin, niin se, että me nähdään jo nyt niitä kasvun eväitä, niin se antaa tavallaan toivoa. Ja nyt vaan, niin kuin sanoin tuossa, että pitää tehdä hartiavoimin töitä, että nämä suunnitelmat toteutuu. Joo. Tuossa sanoit 200 miljardia suurin piirtein näitä suunnitelmia, mikä on valtava summa. Ja siellä on paljon sähköä, siellä on tuulivoimaa ennen kaikkea. Kyllä. Paljon. Mutta et sähkö, sitä tarvitaan, mutta se on vähän huono vientituote. Ja sitten ei ehkä hirveästi arvonlisää tuu, mutta miten me saataisiin se käännettyä niin, että me tehtäisiin asioita sillä sähköllä, jotta me saataisiin sitä arvonlisää? Tämä on oikeastaan se tärkein kysymys, ja nyt tavallaan tämä pitäisi mennä vähän niin kuin käsi kädessä, että jos meillä tulee sähkön tuotantoa reilusti tai suhteessa johonkin, niin sitten pitäisi tietysti tulla tätä puhtaan halvan sähkön käyttäjää myös, eli niitä investointipäätöksiä tarvittaisiin myös tähän rinnalle. Ja tämä on nyt tietyllä tavalla sellainen niin kuin pari veto, jossa pitää myös onnistua. Ja toivotaan, että näitä tulee. Kyllä meilläkin sillä dataikkunassa jo on todellakin näitä. Niin kuin, ehkä ennen kaikkea sillä korostuu niin kuin nämä erilaiset vetyhankkeet, joihin niin kuin, ja vedystään tietysti Euroopassakin puhutaan koko ajan paljon. Ja Suomi pitää muistaa, että meillä on niin kuin Euroopan parhaimmat tuulivoiman tuotannon olosuhteet Suomessa. Ja sen takia tämä tuulivoima on nyt ihan niin kuin keskeisessä roolissa. Mutta tietenkin me tarvitaan näitä sitten niin kuin teollisia investointeja, jotka hyödyntää tätä. Ja jotta ne saadaan, niin kyllä me tarvitaan tähän luvitukseen. Se on aika keski. Se on tietysti tuulivoiman osalta jo tärkeä, mutta myös näiden niin kuin teollisten investointien, jotka tulee hyödyntämään, niin luvitus on hirveän isossa roolissa, että ne saadaan ne hankkeet kotitettua. Joo. Sä sanoisit, että luvitus on se tavallaan se, jos johonkin pitäisi sormi laittaa, niin se on se ikään kuin pullonkaula. Kyllä mä sanoisin varmaan, että nimenomaan tässäkin tuli hyvin tämä Ruotsi esille, että jos me halutaan niin kuin Ruotsin kanssa
ja halutaankin, me halutaan pärjätä sinne kilpailuun. Kyllä luvituksen tavallaan sujuvuus on ihan keskeisessä roolissa. Toki sit pitäisi sanoa osaajista, on, meillä on tietysti väestön ikärakenne on mikä on. Meillä on siis joka alalla pula työntekijöistä ja eihän nämä investoinnitkaan tule, jos meillä ei ole sitä näkymää, että meillä olisi niin työvoimaa. TKI-rahoitus on tärkeässä roolissa myös. Ja sitten tietenkin ehkä tämä perusinfra, että miten meillä, niin kun, meillä on siis hyvässä kunnossa siis sähkön siirto ja tämä infra, mutta totta kai siihenkin kyvykkyyteen pitää edelleen niin kun parantaa, että siinä pärjätään. Että tehtävää kyllä riittää, mutta nyt vaan pitää, niin kun, pitää huoli siitä, että tämä saadaan niin kun oikeasti kotiutettua. Miten te kommentoitte, Pia-Kari? No me ollaan tätä niin EK:n erinomaista listaa katsottu ja palasteltu sitä kanssa, niin taas niin kuin pääomasijoitteen näkökulmasta. Ja niin siinä tosiaan niin kuin mainitsit, niin siinä 200 miljardissa, niin siinä on todella iso osa tätä infraa nimenomaan. Ja niin no, mitä me sitten katsotaan, niin on oikeastaan sitä niin kuin se toinen puoli juuri, että mitä tarvitaan, jotta sähköä voidaan sitten hyödyntää ja vihreätä sähköä voidaan hyödyntää, niin me palastellaan se taas vähän niin kuin alhaalta ylöspäin, eli katsotaan, että okei, että paljon siellä on startuppeja, no eipä paljonkaan, mutta ne ei ehkä päädykään sinne listalle. Mutta startupit on tosi tärkeitä myös siinä, että ne on myös niitä toimijoita, jotka uudistaa olemassa olevaa teollisuutta. No, tämä on yksi ryhmä, mistä pitää huoli ja pitää huoli se, että meillä on sitten venture capital -rahoitusta tälle porukalle. Sitten se seuraava steppi on nämä tämmöiset uudet teollisen mittakaavan hankkeet, mitä niin kuin me katsotaan itse asiassa yhdessä ilmastorahaston kanssa. Ja ne pyritään niin kuin pitää huoli siitä, että me saataisiin Suomeen tämmöisiä uusia toimijoita. Ja siinä on myös todella iso rahoituskapeikko tällä hetkellä, että jos katsotaan, että miten sä saat uuden teollisen mittakaavan hankkeen pystyyn niin kuin teknologialähtöisistä niin kulmasta, niin kyllä siinä on paljon tekemistä ja siinä me tarvitaan myös paljon sitä yhteispeliä sitten sekä yksityisten että julkisen niin kuin tahojen rahoittajien kanssa. Ja sitten toki meillä on tämä perinteinen teollisuus ja sen uudistaminen ja sitten tulee se infra. Mutta siitä 200 niin kuin miljardista niin aika tosi pieni osa on vielä tätä startup-skeneä tai sitä, joka on sitten näitä uusia teollisen mittakaavan hankkeita. Niitä me haluttaisiin lisää. Mä voisin oikeastaan tarttua tähän vuorovetoon, koska se oli aika hyvin myöskin niin kuin tuossa Sami havainnollisti, että tämä niin kuin nämä meidän asiakkaat on usein näitä tuulivoimakehittäjiä tai he kehittää myöskin nyt sitten sähkövarastoja siinä rinnalla, myös me itse tehdään sitä, mutta sitä tuulivoimaahan ei kukaan investoi tosiaan niin kuin loputtomasti, ellei sille löydy niin kuin markkinaa ja sitä kehityshommaa. Ja tämmöisen sähkövaraston luvittaminen on verrattain niin kuin yksinkertaista, mutta sitten kun tiedetään, miten tätä infrastruktuuria, esimerkiksi Fingrid, kun he luvittaa uuden sähkön siirtolinjan, niin se vie 7 vuotta ja siinä pitää olla sitten näkemys siitä jo valmiina, että niitä tuottoja on tulossa sitten siellä pitkällä aikajänteellä. Ne ajattelee samalla tavalla hyvin pitkäjänteisesti nämä uusiutuvan energian investoijat, että kun joudutaan tekemään niin kuin sit sitoumuksia 20-30 vuotta eteenpäin, niin tämä luvitus ja sitten tämän sääntelyn niin kuin johdonmukaisuus ja selkeys, niin se on mun käsityksen mukaan semmoinen, mihin pitäisi oikeasti kiinnittää just huomioon tosi paljon, koska kansainväliseen korkotasoon me ei voida vaikuttaa ja väestön ikääntymiseenkin on niin kuin rajalliset kyvyt ainakin henkilötasolla ja sitä kautta niin tämä niin kuin semmoisen ennustettavan ympäristön luominen, niin se on äärimmäisen tärkeää, koska herkästi nämä hankkeet ja sitten niiden käynnistäminen on uudelleen sit taas vaikeaa, että sähkön kulutusta pitäisi mahdollistaa, se kuulostaa hullulta, että pitää lisätä sähkön kulutusta, kun toisaalta pitäisi säästää, mutta jos meillä on tämmöinen tilanne, että meillä on parhaita mahdollisia paikkoja Euroopassa tuottaa tuulivoimalla edullista sähköä, niin siihen pitäisi saada se tuettua sitä tämän teollisen infran niin kuin kehittämistä pitkäjänteisesti. Et on se sitten terästä tai vetyä tai jotain muuta energiaintensiivistä hommaa.
Juu, pakko vielä sanoa, että samaa mieltä tiedetään, että se on se luvitus, joo, sääntely ja rahoitus, niin, ja ennustettavuus nimenomaan. Joo, ja siellä on tiettyjä, me ollaan niin kuin aika usein tällaisissa prosesseissa enemmän niin kuin teknisesti katsomassa, että siellä ei, se on vaativaa työtä ja siellä voi tapahtua joskus virheitä ja sit niitä pitäisi pystyä korjaamaan joustavasti, ettei ne jää sitten hidastamaan hankkeita. Miten teillä näkyy tämä osaajien saatavuus? Niin kuin, onko siinä haastetta? No joo, me ollaan tosiaan niin kuin tämän listautumisen jälkeen, niin meidän henkilömäärä on lähes kaksinkertaistunut. Eli tämän vuoden aikana me ollaan rekrytoitu 30 henkeä yhtiön sisään. Että me täytetään tämä Pian kasvuyhtiö määritelmä varmaan kohtuullisen hyvin ja me ollaan onnistuttu kyllä saamaan hyviä ihmisiä, mutta toi on sitten tiettyjä niin kuin erikoisosaamisalueita. Me ollaan niin kuin tehoelektroniikan asiantuntijoita ja meillä on paljon ohjelmistoteknologiaa mukana ja pyritään tarjoamaan sinne arvoketjun kärkeen näitä ratkaisuja, niin siihen tämä ohjelmistoteknologia, pilvipalvelu ja kaiken tämän niin kuin merkitys niin kuin lisääntyy, niin siellä on ehkä suurin pula sitten, että ymmärretään sähkötekniikkaa ja ohjelmistotekniikkaa, niin siellä taistellaan parhaista osaajista kyllä. Niin kuin, toivottavasti joku hyvä osaaja kuuntelee nyt ja innostuu. Tämä on itse asiassa tämä ohjelmisto ja pilvi on tietyllä tavalla, kun kysyt tätä arvon lisää ja muuta, että tavallaan usein tietyllä tavalla tässä vaiheessa tietysti puhutaan näistä kiinteistä investoinnista, ja onko se tuulimylly tai joku tämmöinen tehdashanke. Mutta samaan aikaan mun mielestä meillä on uskomattoman ainutlaatuinen sauma Suomessa myös sitten tämän digitalisaation tavallaan edistämisessä. Ja nyt jos mitä globaalissa mittakaavassa tapahtuu vaikka tämän tekoälyn myötä, että me tiedetään tietysti, että tämä työn tuottavuus on tullut nyt niin kuin systemaattisesti globaalisti alaspäin, niin itse asiassa nyt se on todennäköisesti, me on ainakin siinä leirissä, että työn tuottavuus lähtee nousuun tämän tekoälyn yleistymisen myötä. Tavallaan niin kuin jos me saadaan nyt iskettyä tavallaan uudistaen tämä meidän teollisuus, tulee kiinteitä investointeja ja samaan aikaan päästään kiinni tähän niin kuin digitalisaation, tämän tekoälyn niin kuin hyödyntämään. Meillä on aika hyvä kyvykkyys Suomessa tähän, voisi sanoa Euroopan parhaimpia varmasti. Se, miten me nyt pärjätään sitten tavallaan niin kuin jatkossa, niin siihen pitää myös niin kuin oikeasti päästä kiinni. Varsinkin kun meillä on aika paljon tätä julkista velkaa ja meillä on tavallaan nämä talouden niin kuin tuotanto tarttaa niin kuin pitkän aikavälin kasvupotentiaali on aika heikko. Et jos me ei ihan aidosti päästäkään siihen kiinni, me ei saada näitä investointeja, niin me ollaan aikamoisessa ongelmissa. Joo, näin on. Joo, tässä tuossa osaaja-asiassa vielä, niin me ollaan aika onnekkaita, koska Tampere ja Pirkanmaa on aika vetovoimainen alue, mutta voin kuvitella, jos Merus Power olisi Pohjois-Karjalassa, niin me ei olisi paljon vaikeampaa saada sinne osaajia tai jollain muilla paikkakunnilla, missä sitten on väestö vähenee ja et Tampere pääkaupunkiseutu on siinä mielessä hyvässä jamassa, mutta se toivottavasti yrityksiä, kasvuyrityksiä syntyy joka puolelle Suomea ja sitä kautta niin myös tuohon asiaan on aika tärkeä asia kaiken kaikkiaan ja sit myös tämä vastuullisuusasia. Tänä päivänä työntekijät valitsee työnantajan eikä päinvastoin ja se on aika iso muutos monelle yhtiölle ymmärtää se. Ja tämäkin mun mielestä tässä on hyvä, että puhutaan työperäisestä maahanmuutosta, kun meillä on vain kiinnostavia yrityksiä, heille on tavallaan hyvä toimintaympäristö, tänne tulee osaajia ja valtiovallan tehtävä on sitten tavallaan vaan tehdä sen mahdollisimman jouhevaksi se tuleminen tänne näin. Että tässä on turha tavallaan, niin kuin, miten mä sanoisin, jotenkin pitäisi tämä ajatusmallikin kääntää niin, että hetkinen, annetaan edellytykset yrityksille toimia ja kasvaa, tuetaan niiden kasvua, niin kyllä ne osaajat tulee. Ja kun se tehdään vaan smoothiksi, niin sitten tämä niinku yhtälö toimii, eikä niin, että jotenkin niinku valtio on se, joka tänne houkuttelee, koska mun mielestä meillä ihan riittävästi Suomessa tätä valtion roolia jo on. Sitä voisi nimenomaan enemmän antaa tälle yksityiselle sektorille, yksityiselle pääomalle niinku roolia. Niin silloin tämä näyttäytyisi jo niinku uloskin päin enemmän, sillä täällä on niinku dynamiikkaa, täällä tehdään ketterästi. Tämmöiset osaamiskeskittymät muuten houkuttelee aika paljon ulkomaisia osaajia myös, että sillä tavalla, niin kun ja Suomen maine itse asiassa tämmöisen puhtaan siirtymän maana, niin on tosi hyvä, että sillä tavalla meillä on monet asiat kyllä niin kuin enemmän kuin kohdallaan, mutta että sitten juuri se, mistä mekin ollaan kovin huolissaan, tämä koko rahoitusympäristö, että meillä on hyvin erinäköinen rahoitusympäristö kuin vaikka Ruotsissa, ja se vaikuttaa kyllä paljon tähän meidän tulevaisuuden kehitykseen. Itse asiassa tästä koko kehikosta päästään hyvin aasinsillalla tällaiseen ennakkokysymykseen.
Eli meillä tuli tällainen kysymys, että kuinka vihreän siirtymän investointihankkeet Suomessa voi rahoittaa niin, ettei taustalla ole kansainvälinen pääoma. Kysyjän mukaan tästä seuraa, että Suomeen ei jää kuin alkutuottajan rooli ja tuotannon haitat, koska kaikki hyödyt, oli ne sitten puhtaampaa luontoa tai parempaa teknologiaa, niin viedään täältä pois hyödyntämästä muita. Miten te kommentoitte? No mun mielestä se on, että meillä on, katsotaan, niin me ollaan aika vähän, meillä on pääomia Suomessa, ja se nyt on mun mielestä ihan väistämätöntä, että me tarvitaan ulkomailta tänne investointi- ja investointipääomaa. Nämä, niin kun jos katsoo näitä hankkeita, niin totta kai niissä on ulkomaiset investorit mukana, niin pitääkin olla. Niinhän se on ympäri globaalistikin, niin ainahan siellä on ulkomaisia toimijoita muissakin maissa mukana. Se on mun mielestä niin kuin itsestään selvää, että me tarvitaan olla houkutteleva nimenomaan näille kansainvälisille sijoittajille. Mutta totta kai meidän pitää myös niin kuin masinoida sitten omia tavallaan kansainvälisessä vertossa vähäisiä pääomia myös sen käyttöön. Että pääomien niin kuin saatavuus, riittävyys ja niiden kehittäminen on ihan keskeisessä roolissa. Pia varmaan osaa sanoa vielä enemmän. Itse asiassa vielä Pia mainitsit Ruotsin tässä aikaisemmin, ja Sami sanoi, että Suomessa on vähän pääomia. Tätä itse asiassa kuulee tosi usein. Pitääkö se paikkansa? Kyllähän se pitää. Että jos me katsotaan pelkästään, niin kun, jos me aloitetaan taas, kun itse aina lähden sieltä startup-kasvuyhtiöstä, niin jos me nyt katsotaan sitä tonttia, niin onhan se nyt aika lailla eri juttu, että Ruotsissa on semmoisia yli miljardin kokoisia yksittäisiä rahastoja, kun taas Suomessa niin kun meidän rahastojen keskikoko venture capital puolella on 50-60 miljoonaa. Euroopassa se on yli 100 miljoonaa. Että meillä on niin kun todella pitkä matka vielä tässä pääomistusmarkkinan kehittämisessä, ja sielläkin me tarvitaan niitä kansainvälisiä pääomia. Että jos me katsotaan nyt suomalaisten rahastojen rahastosijoittajia, niin meillä on työeläkeyhtiöt, luojan kiitos. Mutta niin riittääkö se sen seuraavan kasvuloikan tekemiseen siinä kotimaisen rahoituksen kasvattamisessa, niin ei. Me tarvitaan ulkomaista pääomaa todella kipeästi suomalaisiin rahastoihin, ja siinä mekin tehdään tosi paljon töitä, että me tehdään ja kerätään näitä kansainvälisiä verkostoja kotimaisten pääomasijoitusrahastojen koon kasvattamiseksi. No sitten jos me mennään niihin uusiin teollisen mittakaavan hankkeisiin, niin siellä meillä sitten on vielä enemmän aukkoa. Että nyt on pitkälti, niin kun meillä on ilmastorahasto Suomessa ollut nimenomaan siihen tontille niin kun keskittynyt, ja nythän meillä on tämä fuusio käynnissä, että ensimmäistä 2025 TESI ja ilmastorahastokin on saman katon alla. Mutta siinä on niin kuin isosti rahoitusympäristö muuttunut myös kanssa, että valtion panostukset on merkittävästi pienemmät nyt jatkossa, ja sitten se tarkoittaa sitä, että sitä yksityistä pääomaa nimenomaan pitää saada. Mutta se kansainvälinen pääoma on ihan välttämättömyys. Et meillä on startup-yhtiöissä monet vuodet ollut jo näin, että 75% rahoituksesta tulee ulkomailta, ja juuri sen takia, että vaikka kotimainen markkina on kehittynyt tosi hyvin, niin siltikin se ei ole sillä tasolla vielä, että me kansainvälisesti pystyttäisiin kilpailemaan ja viemään ne yritykset sieltä alkuvaiheesta kansainväliseksi menestystarinaksi, että siinä tarvitaan sitä kansainvälistä pääomaa. Ja voisi sanoa toisinpäin, että mikäli sitä kansainvälistä pääomaa ei olisi, niin me todellakin jäätäisiin sinne Euroopan apuluokaksi, että sillä tavalla niin kuin se kotimaisilla pääomilla me ei vaan niin kuin pystytä sitä tekemään. Että sen takia se kansainvälinen houkuttelevuus niin osaajille kuin rahoitukselle on niin kuin aivan keskiössä, että siinä meidän täytyy kyllä tehdä paljon töitä. Ja tämän voi ehkä vielä kääntää niin, että tavallaan se, että aina on helppo ehkä lähteä surkuttelemaan, että on vähän pääomia. Sen voi sanoa myös niin päin, että meillä on ihan valtavasti potentiaalia, koska meillä on vielä sitä upsidea tässä niin kuin. Nimenomaan. Meillä on siis kaikki aseet ja työkalut on meidän käsissä, ja kerta kaikkiaan niin kun mehän laitetaan tämä onnistumaan. Meillä on mieletön mahdollisuus, ja sitä ei ruveta nyt surkuttelemaan, että voi kun meillä puuttuu sitä ja tätä vaan nämä pitää, niin kun, meidän pitää tehdä kansallinen strategia tämän asian niin kun fiksaamiseksi, ja siinä tarvitaan yhteistyötä kaikkien eri toimijoiden, sekä yksityisten että julkisen sektorin toimijoiden kesken. Joo. Kari, miten sä ajattelet tätä? Sanotaan näin, että on samoilla linjoilla tuon kanssa, että jokuhan kulunut sanonta on, että rahalla ei ole kotimaata. Ja kyllä se niin kuin kaikki on kysymys siitä, että jos nämä investoinnit, mitä Suomeen tehdään, niin jos niissä on selkeät tuottomallit niille sijoittajille, niin toivottavasti ne kiinnostaa sitten myöskin niin kuin kotimaisia sijoittajia, jotka sitten pystyy sitten ehkä liittoutuu ulkomaisten sijoittajien kanssa, sitä kautta niin kun saadaan myöskin tänne Suomeen sitten
toimijoita. Onhan meillä muutamia hyviä esimerkkejä, jotka toimii sekä Suomessa että sitten maailmalla myöskin. Niin kun, mutta varmasti se on se totuus se, että Suomeen ei ole kertynyt niitä valtavia pääomia, jotka sitten niin kun pystyisi näissä isoissa pitkissä hankkeissa toimimaan yksin. Että, mutta itse näen sen, jos mietitään tätä kasvuyritysmaailmaa, mihin Pia viittasi, niin Suomessa on aika hyvä tämä innovaatiosysteemi. Me ollaan itse asiassa sen tuoteyhtiönä, eli ollaan menty nämä portaat läpi, missä ensiksi yritetty yksin ja sitten saatu vähän taustatukea ja haettu rahoitusta ja muuta, niin se on mahdollista, mutta sitä pitäisi pystyä tuomaan sillä tavalla esiin, että sen voitaisiin tehdä nopeammin, että mekin oltaisiin voitu kasvaa tähän tilanteeseen nopeammin. Ja sitä kautta niin saada sitten myöskin näihin investointeihin suomalaisia toimijoita, että se lisäisi meidän kansantalouden tehoa ja loisi sitten vientiä myöhemmin, että näihin vihreän siirtymän investoihin, tehdään ne sitten ulkomaisella tai kotimaisella pääomalla, että niihin pystyisi suomalaiset yritykset osallistumaan vahvemmin ja sitä kautta niin kuin kotimarkkinalla vahvistaa omaa osaamistaan, joka sitten auttaa ponnistamaan sitten vientimarkkinoille. Että se minusta olisi myöskin, sitä ei kannata unohtaa siinä kohtaa, kun se, että saadaan investointeja, se on ihan hyvä, mutta jos se kaikki teknologia tuodaan Kiinasta tai jostain muualta, niin silloin se lisäarvo meidän tälle yhteiskunnalle jää vähäisemmäksi. Että tässä on tietenkin vähän myydään myöskin meidän oman yhtiön niin kuin roolia, mutta se on myöskin totta niin kuin kokonaisuuden kannalta, että silloin niitä työpaikkoja ei synny niin paljon kuin jos voitais sitä teknologiaa niin, ja arvon lisää niin kuin kehittää Suomessa. Niin, se on juuri näin, että tämä teknologiaosaaminen meillä on aivan huippulaatua ja siitä nimenomaan saadaan se efekti aikaiseksi, että vaikkakin meillä on kansainvälisiä pääomia, mitä me tarvitaan, niin se osaaminen kuitenkin juurtuu tänne Suomeen. Ne työpaikat tulee tänne Suomeen ja sitä kautta se hyvä alkaa kiertämään ja saadaan Suomi Oy:lle hyvää. Mutta kyllä se näin on, että osaaminen pitää juurruttaa tänne, niin siitä se kaikki lähtee. Ja toi Kari, mun mielestä hyvä huomio, että tavallaan niin kuin vaikka tehtäisiin vientiliiketoimintaa, niin totta kai se on helpompaa kuin se kotimainen toimintaympäristö. Mitä paremmassa kunnossa on, niin sitä helpompi on tehdä sitä vientiäkin. Tämä pitäisi aina koko ajan niin kuin muistaa, että eihän yritykset elä millään tavalla irti siitä, mitä tapahtuu siellä kotimaassa, vaan kaikki ne toimintaedellytyksen paranemiset vaikuttaa siihen, että pystytään paremmin myös viemään. Joo, just näin. Onko jotain pullonkauloja tai erityisiä esteitä hankkeiden osalta? Okei, tässä tuli jo luvitusta esimerkiksi, mikä on relevantti, mutta ehkä voisi kääntää näin, että minkä takia kaikki suuremmat yritykset esimerkiksi ei ole lähtenyt vihreiseen siirtymään? Ehkä erityisesti maailmalta tulee joitain esimerkkejä mieleen niin voimakkaasti kuin ne olisi voinut. Eli tavallaan, ja sitten jos me taas käännetään takaisin, niin mikä on tämä suomalaisten yritysten valmiustaso ikään kuin lähtee vielä voimakkaammin tähän vihreän siirtymän ikään kuin investointeihin mukaan? Kyllähän se varmaan niin kuin globaalisti ajateltuna niin tietyllä tavalla vaatii sen rohkeuden, että lähdetään johonkin uuteen teknologiaan. Ja sitten ne, ketkä katsoo vähän aikaa siinä sivussa, niin ne saattaa niin kuin seurata, että no mitenhän toi lähtee vetämään ja sitten tulla tavallaan vasta siihen rintamaan. Eli se, kuka uskaltaa avata sen pelin, niin sehän ottaa tietyllä tavalla sen isoimman riskin, jossa sitten nämä tulevat firmat pystyy ehkä hyödyntämään sen halvemmilla kustannuksilla. Tämän tapainen varmaan globaalisti voi olla. Mutta toisaalta kyllähän me tiedetään, niin kuin tässä alussakin tuli, että tämä vihreä siirtymä nyt etenee niin kuin väistämättä globaalisti koko ajan, ja mun mielestä autoteollisuus on nyt aika hyvä esimerkki, niin kun, että Euroopassa lähdettiin jälkijunassa vaikka tämän niin kun sähköistymisen myötä etenemään, ja nyt nähdään, että meillä tulee niin kun Yhdysvalloista haastetta aika reilusti Eurooppaan, Kiinasta nyt puhumattakaan, ja miten me nyt sitten saadaan niin kun Euroopan, tämän tavallaan niin kun Saksan talouden kasvu ja sitä kautta koko niin kun euroalueen kasvu, niin on aika isoissa rakenteellisissa kysymyksissä nyt jo varmaan pidemmän aikaa, mutta se on niin kuin selvä. No sitten, että niin kuin mikä sulla oli tämä jatkokysymys? Että No pullonkaulat oli yksi kysymys, mutta mä oikeastaan voisin vielä tarttua tähän näin, että autoteollisuushan on hyvä esimerkki sen takia, että siellä on paitsi
toimijat näkee sen pitkän trendin, ne katsoo tulevaisuuteen ja näkee sen vihreän siirtymän, mutta sitten samaan aikaan on se kuluttajien mieltymysten muutos, että tulee sieltä kulutuspuolelta, halutaan sähköautoja esimerkiksi, joiden määrä muuttuu. Mutta kaikilla toimialoilla ei näin ole, että sitten voidaan mennä vaikka sanotaan öljyntuotantoon, se on varmaan räikein esimerkki, missä vaikka Shell lähti voimakkaasti ainakin markkinoi uudistumistaan, mutta nyt on ehkä ollut kaikuja, että vähän himmaillaan nyt tällä hetkellä ja meneköhän, Me sanoisin, että tämä sähkö on hyvä, kun nousit tämän kuluttajan, koska eihän sen parempaa katalyyttiä siihen siirtymään ole kuin se, että naapuri vaihtaa sähköauto. Kateushan se on, joka niin kuin saa ihan valtavasti kiinnittymään. Pakkohan tuommoinen on itsekin saada. Ja mehän nähdään jo niin kuin nyt, me nähdään globaalisti, mutta me nähdään Suomessakin, että sehän menee ihan valtavan nopeita vauhtia. Tämä niin kuin ehkä tämä yritykset ja miksi ei niin kuin tavallaan kaikki lähde, niin mun mielestä siellä se keskeinen ajuri, joka ihan väistämättä oikeastaan kaikki pakottaa jollain aikoilla lähtemään, on rahoitus. Kun rahoitus sanoo, että nyt on mentävä kohti vihreätä tai muuta ei tule, niin siinä voi jokainen varmaan yritysjohtaja miettiä, että hetkinen, pitäisiköhän tässä ruveta jotain tekemään. Ja tämä on mun mielestä se iso laine, koska kyllä niin kuin rahoitus menee koko ajan kohti sitä niin kuin vihreämpää siirtymää, puhtaampia ratkaisuja. Ja tämä pakottaa kyllä jossain vaiheessa kaikki toimijat myös globaalisti kohti sitä. Totta kai voidaan varmaan, globaalisti voi nämä öljyjätit himmailla hetken, mutta kyllä sielläkin varmaan koko ajan mietitään, että pakkohan siihen suuntaan on jossain vaiheessa mennä. Ja tämähän on todellisuutta nyt jo, että meillä on ihan EU-sääntely, joka edellyttää rahoittajilta niin tämän vihreän siirtymän huomioimista ja siitä raportointia, että se ei edes auta, että toivotaan, niin, vaan pitää juuri ihan oikeasti tapahtua. Ja Suomessakin niin itse asiassa meillä on aika iso harppaus vielä tehtävänä tässä näin, että mekin huomataan se pääomasijoittajana, että meillä on Suomessa paljon tämmöisiä kasvuyrityksiä, jotka ei ole välttämättä startup- ja teknologialähtöisiä yrityksiä, mutta jotka vois kasvaa oikeasti Suomen markkinajohtajaksi, mutta on vielä tosi paljon ihan näiden perus ES- ja G-asioiden kanssa tekemistä, ja meidänkin tehtävä on niin kuin tarjota niitä työkaluja suomalaisille yrityksille, että voidaan viedä tätä ES- ja G-asiaa eteenpäin, ja meillä onkin niin kuin meidän nettisivulta itse asiassa löytyy todella hyvin ihan kaikille yrityksille niin kuin todella helppokäyttöisiä työkaluja, millä voi seurata, että no mikä se mun oman yrityksen tilanne tällä hetkellä on ja miksi se on relevanttia, niin on juuri se, että sit jos halutaan oikeasti kasvaa, niin myös rahoittajat tulee kysymään niitä tietoja. Ja siinä kohtaa näitä työkaluja voi hyödyntää sen oman tilanteen kartoittamiseksi ja sitten toisaalta selkeän suunnitelman tekemiseksi, että miten tästä mennään eteenpäin. Ne ei ole mitään valtavan suuria ponnistuksia, vaan ihan määrätietoista tekemistä ja tuolla on maaliviiva ja sinne mennään. Se on ihan järkevää tekemistä sen yrityksen kannalta, kuten tässä tuli jo aikaisemmin esille, niin jos sä et näitä asioita huomioi, jos sä et niistä kommunikoi, niin se on myös äärimmäisen vaikea palkata hyviä työntekijöitä. Ja sitten toisekseen niin sekä pääomasijoittajat että myös pankit tulee sanomaan, että no muuten kiva, mutta teille tämä rahoitus on vähän kalliimpaa, koska siinä on enemmän riskejä. Silloin niin kun on yrityksen omankin liiketoiminnan kannalta erittäin keskeisen tärkeää panostaa näihin asioihin näiden uusien osaajien houkuttelemiseksi ja toisaalta sillä tavalla pidetään huolta myös siitä, että se kasvurahoitus on paremman hintaista. Joo, ja kun miettii Finnveran toimintaa esimerkiksi, niin meillä tällä hetkellä käytetään ja on jonkin aikaa käytetty jo todella paljon panoksia siihen, että mietitään rahoituksen ja vihreän siirtymän yhteyttä ja ei muuten olla ainut rahoitustoimija, että kyllä vähän niin kuin kaikki miettii sitä tällä hetkellä. Meillä itse asiassa on tullut just uusi tuote liittyen nimenomaan vihreiseen siirtymään, tällainen ilmasto- ja ympäristölaina, joita me myönnetään. Se on EU-taustainen tuote, että myös sieltä otetaan niitä EU-mahdollisuuksia käyttöön. Mutta jotenkin se on joka puolella yksi, mikä ollaan huomattu toki, että on tietynlainen puute, on ehkä tiedon saatavuus sen vaikka CO2-päästöjen tai muun ESG-toiminnan suhteen. Et siinä on aina tiettyjä haasteita, kun mennään Suomen rajojen ulkopuolelle, tai varsinkin kun mennään tuonne kehittyviin maihin, niin todella, että se on vaikuttavaa, se meidän ikään kuin vastuullisuustoiminta, niin meidän todella pitää nähdä vaivaa, että me saadaan haettua sitä tietoa sieltä markkinoilta, ja sitä jumpataan itse asiassa tosi paljon tällä hetkellä, ja mennään eteenpäin myös kovaa vauhtia.
Tuosta täytyy muuten sanoa, että Finnvera kanssa, niin tietysti valtion omistamana toimijana, niin on myös todella keskeisessä roolissa, sit kun mietitään tätä puhtaan siirtymän rahoitusta ja niitä pullonkauloja, mistä kysyit. Että esimerkiksi nämä teollisen mittakaavan uudet hankkeet, niin kyllä me siinä tarvitaan yksityisiä sijoittajia ja semmoisiakin sijoittajia, mitä Suomessa kerta kaikkiaan ei vielä ole, että me tarvittaisiin ihan niin kuin Jenkeissä on syntynyt niin kuin uusia rahastosijoittajia juuri tämmöisten teollisen mittakaavan hankkeiden rahoittamiseen. Ja miksi semmoinen porukka on syntynyt, niin on se, että se on ihan oma osaamisalue, koska se vaatii aivan erilaista osaamista sen rahoituksen strukturoinnissa, siinä tarvitaan valtava määrä erilaisia pelaajia ja niiden kaikkien rahoitusinstrumentit täytyy sopia yhteen, niiden aikajänne täytyy olla myös yhteensovitettu ja sitten täytyy pystyä ymmärtämään se, että millä aikajänteellä sitä rahaa voi palautua takaisin sijoittajille. Ja tämän kokonaisuuden ymmärtäminen on semmoinen osa-alue, mitä meidän pitää täällä Suomessa kehittää tosi paljon ja niin varmasti yksi erittäin keskeinen osa sitä on myös se, että miten niin kuin TESin ja tämän uuden 1.1.2025 aloittavan konsernin ja Finnveran instrumentteja osataan hyödyntää mahdollisimman tehokkaasti. Plus meidän pitää tuplata ainakin EU-rahoituksen hyödyntäminen vielä tässä kokonaisuudessa, että sieltä me saadaan semmoista rahaa ja pääomaa tänne vauhdittamaan sitä suomalaista kasvua, mitä sitten taas meillä välttämättä ei ole omasta takaa. Et sillä tavalla meillä on niinku semmoinen, sanoisin tosiaan, kansallisen strategian paikka, että miten me niinku otetaan tämä yksityinen ja julkinen pääoma fiksusti käyttöön hyödyntäen EU-rahoitusta. Ja sitten meidän pitäisi vielä luoda ne yksityiset sijoittajat, jotka osaa ja ymmärtää tämän tontin. Mutta se on tosiaan Jenkeissä jo lähtenyt käyntiin, Jenkeistä aina kaikki tulee pikkuhiljaa Eurooppaan ja sitten Suomeen, mutta että me voitaisiin olla tässä taas vähän nopeampia, niin kuin sinäkin mainitsit, että välillä me Suomessa ollaan vähän hitaita. Ja niin nyt ei ole hitailun paikka, että nyt täytyisi olla niin kuin enemmän actionia ja tekemistä ja yhteen suuntaan ja niiden vähäisten niin kuin resurssien fiksua käyttöä ja vivuttamista. Miten tämä muuten, Kari, teille näkyy, kun teilläkin on kansainvälisiä projekteja, niin tämä rahoitus? Ja kun Mauri sanoi tässä, että ei ehkä dataa tai muuta, niin miten te? Tarkoitatko tätä yleensä niin kuin hankkeiden rahoittamista? Niin. Joo. No, me tehdään tosiaan näitä erityisesti tänne raskaaseen teollisuuteen maailmanlaajuisesti, niin kyllä se siellä on näkynyt sellaisia hankkeita, minkä olisi pitänyt mennä maaliin jo niin kuin tässä kuukausia sitten, kun ne rahoitusehdot muuttuu ja puhutaan pitkäjänteisistä investoinneista, niin sitten ne odottaa asioiden selviämistä. Että kyllä siinä sanotaan näin, että meidän niin kun toimitukset on aina osa jotain isompaa investointiputkea, joka on osa jotain isompaa, ja sitten kun se tavallaan se kokonaiskuva hämärtyy niin, ja rahoitus ei ole selvä, niin sitten se heijastuu siihen koko ketjuun. Että kyllä se, niin kun tämä korkojen nousu on hidastanut montaa hanketta, mutta niitä ei ole kuopattu. Eli ne on kaikki siellä odottamassa ja sitten jonain kauniina päivänä, toivottavasti hyvin pian, niin sitten niitä rupeaa tulemaan taas liikaa ja sitten markkina rupeaa taas kuumenee toiseen suuntaan. Että on niin kun, pitäisi tasapainottaa tilannetta. Joo, kuulostaa itse asiassa hyvältä. Liittyykö muuten tämä listautuminen, missä määrin näetkö tämän rahoituksen saamisen helpottumiseen teillä? No joo, siis itse yhtiön listautumisen pääsyy oli se, että me tehtiin tällaista niin kuin strategista transformaatioa täältä terästeollisuudesta, terästeollisuus- ja sähkönlaatupuolelta. Toki toimitetaan moneen muuhunkin applikaation teollisuuteen, sairaaloihin, lentokentille, mutta tämä uusiutuvan energian markkina, niin kun sitten tuli asiakaskunta muuttui, niin tiedettiin, että se on enemmän pääomavaltaista myös meidän toimijoiden kannalta, että me tiedettiin, että se kasvu vaatii siihen nopea kasvu, siihen sitoutuu pääomaa, siihen tarvittiin myöskin uskottavuutta siihen meidän kasvusuunnitelmaan, että kyllä se liittyy ihan tähän kokonaisuuteen, että me haluttiin voimakkaasti kasvaa täällä sähkövarastomarkkinalla ja siellä tarvitaan tietty kriittinen massa sille toiminnalle ja uskottava tausta, jotta sijoittajat ymmärtää, että tämä yhtiö todellakin on olemassa vielä 10 tai 20 vuoden päästä. Että se oli ihan meillä niin kuin
elintärkeä liike ja mehän kerättiin silloin, oliko se 12 miljoonaa yhtiön kasvupääomaa ja se on laitettu nyt töihin sitten sijoittajien ja yhtiön eduksi ja sinällään niin kaikki menee niin kuin aika hyvin niin kuin suunnitelmien mukaan, että ettei siinä, mutta se oli se tausta, että tarvittiin rahaa kasvulle. Että. No, mites mistä niin kuin yksittäisen pienen tai suuren yrityksen kannattaisi lähteä rakentamaan tällaista polkua vihreyteen, jos sellaista ei vielä ole? No meillä on ainakin erittäin todistetusti ollaan testattu todella, todella monen yrityksen kanssa ja saatu erittäin hyvää palautetta. Et ihan menee ja nappaa ne työkalut sieltä meidänkin nettisivuilta käyttöön. Sä todella konkreettisesti pystyt arvioimaan hyvin pienillä toimenpiteillä, että mikä se yhtiön tilanne tällä hetkellä on. Ja sieltä pystyy myös sanomaan sen, että oletko yhtiö, joka on alle 50 hengen yhtiö, niin mitä sun pitää silloin tehdä, jos olet suunnittelemassa kasvua 200 henkilön kokoiseksi yritykseksi, niin sitten sun pitää ruveta varautumaan tällaisiin asioihin. Se on todella konkreettinen, nimenomaan kasvuyritykselle suunnattu työväline, joka helpottaa myös hallitustyöskentelyä ja muuta, että tiedetään missä mennään. Että tämmöisillä niin kuin hyvien työkalujen hyödyntämistä niin suosittelisin heti ensin alkuun ja sitten ihan määrätietoista suunnitelmaa sen niin kuin kokonaisuuden edistämiseksi sitten, että koska niin kuin todettu, niin siinä on monia hyötyjä. Kari. No, mä katsoisin sitä tavallaan siitä näkökulmasta, että jos yritykset tai ylipäätänsä, kun puhutaan tästä vihreästä siirtymästä ja energiasta, mikä on tämä meidän business, niin siinähän on tosi vahva driveri se, että uusiutuva energia on halvin ratkaisu kaikille yrityksille ja yritykset kamppailee kannattavuuden kanssa jos ei ole kannattavaa, yritys ei voi kasvaa, niin tämä uusiutuvan energian mukana, se tuo mukanaan niin kuin kustannussäästöjä, se tuo sitä kautta etuja pelkästään se, että se on nyt todistetusti todettu, että se on niin kuin käyttäjälle edullinen ratkaisu ja sitten se tuo tuo ratkaisuja myöskin niin kuin vastuullisuusasioihin ja tähän kestävään kehitykseen ja ylipäätänsä siihen, miten se yritys näkyy omille asiakkailleen, omalle henkilöstölleen. Että kyllä se, niin kuin, se lähtee sieltä yritysten strategiasta ja siitä, että minkälaista niin kuin tulevaisuutta he näkevät sille omalle yritykselle ja omalle asiakaskunnalleen, että näitä ES ja G, niin kun Pia käyttää näitä termejä tässä, niin ne asiat vaikuttaa niin kuin aika moninaisesti. Ja mä olin itse hämmästynyt, mä olin viime viikolla tapaamassa meidän terästehdasasiakasta Pohjois-Espanjassa ja ensimmäistä kertaa kuulin terästehdasasiakkaan suusta jotain muuta kuin, että montako tonnia montako euroa per tonni tai paljonko se teräs kuluttaa energiaa per tonni, vaan he sanoivat suoraan, että heidän kaikki Euroopan hankkeet, niin siellä taustalla on tämä vihreä siirtymä ja sitä kautta tämmöinen energiatehokas teräksen tuotanto, masuuneja ajetaan alas, tulee valokaariuunia tilalle. Se on tietenkin musiikkia niin kuin Merus Powerin korville, mutta se oli myöskin heidän viestinsä, että tämä on se, joka niin kuin vie niin kuin nyt tätä terästeollisuuden bisnestä eteenpäin. Tuossa hetki sitten kysyit näitä huonoja esimerkkejä, niin kuin öljyteollisuus, niin terästeollisuus on ehkä semmoinen, tarvitaan niin kuin rohkeita edelläkävijöitä. Tämä SSAB:han kertoi tuossa, olisiko se 3-4 vuotta sitten tästä heidän uudesta terästeollisuusvalmistusvisiostaan se kuulosti kaukaiselta ja etäiseltä silloin, mutta siihen on tullut aika paljon niin kuin seuraajia ja syntyy tämmöisiä niin kuin trendejä, niin nämä vie eteenpäin näitä asioita. All right. Todella kiinnostavaa, hyvät panelistit. Otetaan tähän loppuun nyt ihan viimeinen noin kahden virkkeen kiteytys, että kun te katsotte omasta roolistanne käsin, niin ikään kuin mikä on keskeinen tekijä, että saadaan tämä hyvin alkanut ja kohtalaisesti tälläkin hetkellä menevä vihreä siirtymä jatkumaan tällä tavalla? Lyhyesti, Sami. Toimeenpano.
se on, tämä epävarmuus on nyt niin suurta, niin sen tärkeämpää on vaan toimia. Mä pitäisin huolen siitä rahoituksesta. Tosi paljon puhutaan niin kuin puhtaan siirtymän mahdollisuuksista, mutta unohdetaan sitten usein, että millä se rahoitetaan. Ja pitää huomioida se koko kasvuketju sieltä aivan alkuvaiheen yrityksistä sinne sitten kansainvälisiin menestystarinoihin asti. Et siinä on pitkä matka vietävänä. Se voi tehdä paljon nopeammin, jos on enemmän pääomia ja fiksusti strukturoituja rahoitusratkaisuja. Ja tässä meidän pitää onnistua erinomaisen hyvin ja maailman kärjessä. No, mä pitäisin näiden tämän viitekehyksen, minkä ympärillä kaikki investoinnit tehdään, että erittäin selkeänä sillä tavalla, että nämä päätökset tähän syntyy tähän infraan, joka kuluttaa sitä edullisesti tuotettua sähköä, että helppo investoida ja arvioida hyvin ennakoitu investointiympäristö. Kiva. Kiitos hyvät keskustelijat ja myös katsojat. Rahoitus ja kasvu live jatkuu joulukuussa keskiviikkona 13.12. Ja keskustellaan siitä, miksi Suomi ei yllä täyteen potentiaaliinsa vientimaana, vaikka edellytyksiä parempaankin olisi. Erinomaista päivän jatkoa ja näkemiin.